Clark. Clark haastaa Peltosta. Puskee sinne. Ei osu. Saa aika ilmaisen levypallon ja hoitaa sitten lähempää. Clark vastaa Mangam. Kova suoritus. Pelaa pallon Clarkille. Clarkin vapaa kolmonen ja Raekwon Clark tuo pallon etukentälle. Clark haluaa sen Personia vastaan. Clark vastaa Personia ja Personilta hyvä. Donaldson Clarkille ja Clark osuu kolmosessa. Donaldson pelaa Clarkille ja Clark. Vaaraskriin. Rantapai harkitsee heittoa, jättää pallon Clarkille, jonka kolmonen pohjassa. Clark vastaa Hopkins, hypyttää siinä. Sekä Hopkins. Clark. Ottaa oman ratkaisunsa ja Raekwon Clark, hyvä feikki. Pahtaa päätyyn ja onnistuu. Clark. Vastaa Rougeau. Punnertaa itsensä korille. Ja punnertaa Rougeauta vastaan myöskin pallon Toisessa päässä pelaa siihen Clarkille. Clark kuljetuksesta hyppy. Clark. Päättää, että rauha on ohi. Rantapaju. Clark ja Clark. Rantapaju Clark. Hänellä nyt puolestaan vastassa Ahvenjärvi ja ulos Clarkille. Clark. Ottaa siinä kontaktin Mangamiin. Pelaa Nymanille. Ei onnistu Nyman tuosta avopaikasta eikä saa myöskään Clark tipattua palloa koriin ensimmäisellä kerralla, mutta toinen kerta. Vilppaa vuoro. Kovaa mennään päästä päähän. Donaldson hyvä syöttö Raekwon Clarkille. Levypallon uusi yritys valkopaikaiselle vierasjoukkueelle. Nyt halajaa Clark lähemmäs koria. Ja siinä hyvällä liikkeellä. Hei! Clark lähtee toiseen päähän ja Clark viimeistelemään tilanteessa. Payneä ei onnistu palloa koriin nostamaan mitenkään Raekwon Clark. Ero 34, kun Clark jälleen se hyvä syöttö Clarkille ja Clark jälkimmäinen takarautaan. Raekwon Clark Peltosta vastaan hyökkäyslevy. Ulos Clarkille, Clark 3 pisteen. Löytää Adamu Clarkille, Clarkin kolmonen ja Clark osuu. Kestimme suuri kuin mitä se on. Kertaakaan tässä puolivälierä-sarjassa on ojentavaa palloa siinä aallolle, mutta pallo päätyy Clarkin käsiin. Clark vastaan Peltonen ja Raekwon Clark. Vaaran rullaukseen. Vaara löytää Clarkin. Clark tyhjä karta kolmoseen ja Clark. Clark puskee lähietäisyydelle ja malttaa perillä tällä kaudella. Clark nostaa alta pallon kuppiin. Ei vielä korjaa tänään. Clark lähtee ajoon ja nostaa pallon sisään. Millaan ei Adamu vuoro heittää, ei onnistu, mutta Clark on kuitenkin. Adamu pelaa Clarkille ja Clark hypyttää. Clark tällä kertaa vastassa Mangam siinä jäljellä. Donaldson Clarkille. Clark vastaa Sarcevic ja Raekwon Clark. Donaldson on Warnerille. Warner vastaan Person ja Warner jälleen väellä ja voimalla vääntää itsensä kuitenkin myöskin. Samu Adler eikä onnistu Mangam viimeistelemään. Vilppala ylivoima hyökkäys Clark. Ja me siinä askel rikettä vaatii. Korihade penkki, me pille ei kuitenkaan koskaan. Kasta puhutaan, on sillä listalla korkealla. Pallo hyvä, pallon liike sinne. Se nyt ohinikkarisesti pelaa Clarkille. Clarkin 3 pisteen heittoon. Hyökkäys levypallo. Clark. Ja Clark vastaa Ivuokor. Clark hypyttää Ivuokoria ja vasemmalla Adler Clarkille. Clark keskeltä kohti koriamme ja 2 pistettä. Clark vastaa Luukkonen. Clark